Joulutaukoa on nyt muutaman päivän vietetty ja ollaan täällä Etelä-Pohjanmaalla kotimaisemissa. Joulupelejä oli vähän hankala järjestää, kun sää on tällainen. Järjestetään ne tänä vuonna sitten tuolla jäähallissa. Lähdetään katsomaan, mitä sinne on tullut paikalle. Keitsun aikana tehtiin paljon taitohommia tuolla jäällä, että ei silloin juniorina vielä paljon painoihin koskettu punttisalalla tai muuta, että se oli hyvin sellaista niin kuin leikkihenkistä kuitenkin ja järkevää harjoittelua pienille junioreille, niin ei ole kyllä ihme, että monta liigapelaajaa on Keitsu-valmennuksesta tullut, että oikeita asioita tehtiin silloin paljon. Kyllähän Aleksi semmoinen lahjakas kiekkoilija oli silloin nuorempana jo, että et monipuolinen nimenomaan mun mielestä. Hyvä harjoittelija, aktiivinen harjoittelija. Ja se ehkä tommonen niin kuin korostuu vielä, että hän antoi kyllä treeneissä itsestään aina täydet. Keitsuhan aikanaan mut niin kuin pakin paikalle pakotti vähän, niin kuin, että mä olin jo hyökkääjäksi siirtymässä. Ja poja pelasi monillakin eri paikoilla, mutta kyllä ehkä Aleksin vahvuudet oli silloin jo puolustajana. Ja mä silloin mietin ja se näkyy niin kuulosti hyvänä liikkumisena, peliluentana ja ennen kaikkea hän näki kentän hyvin, avasi hyvin jo silloin nuorempana. Ja, no joo, semmoinen yksi yksityiskohta on jäänyt mieleen sun nuoruusvuosilta, että muistatko sä semmoisen asian, kun sä näit yhden puimurihomman aika tärkeänä asiana? Jotakin muista hämärästi tuosta. No joo, sä sitä heitit vinkkiä vähän reeneissä ja sit tuli tekstiviesti, että mä lähden puimaan tuonne Tiistejoelle. Me odotettiin silloin tietoa johonkin pikkupojilla leirille tai johonkin vastaavaan. Ja mä sitten Aleksille sanoin, että mä lähetin takaisin, että mitä sä mietit, että miten se auttaa suuraa se, kun sä oot puima tuolla pellolla. Tai kun sun pitäisi nyt treenata ja valmistautua siihen leiriin. Mutta se oli tosi tärkeä homma, se puintihomma silloin, ja Aleksi valitti sen. Kaikkea piti käydä harrastamaan. Ei. Kato, moro. Morjens. Täällä on vanha sporttilaisia. Joo. Kuulun mä pojan kanssa ensin. Hienoa. Täi. Pannaan peli pystyyn. Joo, pannaan tuohon. Ei oo! Oliko? Se oli osumasta meille. Huhhuh. Aika tiukka. 10 minuuttinen. Oli. Aika hyvät pelit tuli. Oli. Eikö ollut hyvät pelit? Hyvä hiki. Ei oikein ollut oikein tilaa eikä aikaa meille alun päin. Ei. Montakohan teitä oli meitä vastassa? 100. Aika paljon. Oli. Aika paljon. No mitä? Sä oot nykyään Seinäjoella. Joo. Koutsaat täällä. Joo, nyt edustuksen päävalmentaja ekaa vuotta. Ja no niin. Sitten Junnu ja valmennuspäällikön hommiakin tuossa pitäisi hoidella samalla. Eikö yhtään huvittaisi nää pelata? No kyllä nyt tuossa viime suuntaina, kun oli se peli, niin oli kiva pelaa. Että. Mutta en mä tiedä. Pelaaja valmentaja. Niin. Reggie Dunlop. Niin, kyllä. Mitäs onko valmentamiseen tullut Tammiselta mitään vaikutteita? Se oli Vaasassa sulla silloin.
Joo. No ei, aika lisän otan aina ekaan 10 sekuntia. Jotakin on jäänyt. No jotakin. Totta kai varmaan jokaiselta koutsilta jotakin jää. Niin kuin, että ehkä tulee, niin kuin, ettei sitä mietikään sitä asiaa. Mutta. Niin. Ei nyt ehkä ihan samanlainen persoona ole kuin tampurin. Mitäs Uiton kanssa? Se on nyt pelaajana ja sä oot koutsina. Joo. Onko helppo valmennettu? No kyllähän Uki on aika helppo. Että. Voisi olla kyllä paljon vaikeampi. Niin Ukihan piti tulla tänne tänään, mutta niin. Ilmeisesti pieni loukkaantuminen oli tullut siinä. Coachille ei ole vielä tullut vaan tietoa asiasta. Salibändi kentillä pieni loukkaantuminen. Niin. Sulla pojat pelaa täällä? No joo, siis kaksi poikaa kolmesta pelaa. Yksi on vasta 7 kuin, että se ei ole vielä. Ei vielä luistu. Vielä, mutta. Kyllä, vähän vuoden päästä. Niin. Eikö säkin aika nuorena aloittanut jo? Kuinka vanhan sä menit kiekkokouluun? 3 vuotta. 3 vuotta. Aika aikaisin. Ei, mä aloitin 5. Kolmas kausi jo. Niin. 6 vanhana. Mä aloitin 5-vuotiaana vasta. Kiekkokoulussa. Pari vuotta siinä. 2 vuotta etumatkaa. Aika hyvin. Mites katoin Tapparapeliä vähän. Teillä Tappara vastaan peli. Katoin telkkarista. Niin Rissen kanssa oli vähän vääntöä maalillisessa. Joo, ei siinä. Mä kysyin, että onko Ervasti jo soitellut. Sportti ensi kaudeksi veti turpaan. Ei siellä sen kummempaa ollut. Joo, peruskaverukset. Oliko sitä puhetta, että sun vanha ketjukaveri toi Napin Kimi on siellä toimistolla hommissa, myyntihommissa, niin mitä sä luulet, onko sitä myyntitykiksi? No joo, siis mä kuulin, kun mä näin sen tuossa kesällä. Kesällä ei ollut, taisi se kertoa, että aloittaa tämmöisen uran sitten uudelleen. En tiedä. Maaleja ainakin osaisi tehdä, mutta en tiedä, miten tuo puhelimeen soittelulla toimii. Että. Yritikö houkutella vielä pelaamaan? Kyllä mä oon yrittänyt vielä, mutta ei se ei ole enää lämmennyt hirveästi. Joo. Ehkä sitten oikea paikka ruveta. Kyllä Kimi varmaan hyvä myymään on. Hyvä, hyvä suustans. On varma. Käytiin tuossa toimistolla viime jaksossa, kun kuvattiin. Niin se oli vähän homma hukassa. Yritettiin pelaajille sysätä vastuuta, että ei ole pelikulkenut, niin vaikea myydä hallia täyteen.